Morjesta, tervetuloa oppimaan tarinankerrotaan mestarilta. Tässäkään jaksossa minä en ole se tarinankerronnan mestari, vaan tänään meillä on mestarina Herbalisti. Herbalisti on viihteen moniottelija niin täältä YouTubesta kuin YouTuben ulkopuolelta. Mun mielestä on hienointa, että me päästään oppimaan myöskin sellaisia asioita, mitkä ei pelkästään täällä YouTubessa tapahdu ja näy. Eli oppimaan niitä asioita, mitä Herbalisti on oppinut tuolla muussa viihteessä. On se televisiota, splay-asioita, mitä ikinä. Niin nyt me nähdään yksi keihäänkärki siitä, mitä Herbalisti voi meille kaikille antaa ja opettaa. Herbalistilta mä valitsin yhden videon ja mä halusin vähän tätä videosarjaa vähän heiluttaa. Aikaisemmin ollaan katsottu vähän erilaisia videoita, niin otetaan nyt käsittelyyn YouTuben yksi isoimmista genreistä, jotka on pelivideot. Otetaan pelivideot, Fortnite plus Herpa, eikö se ole aika hyvä yhtälö? Mä otin tämmöisen video käsittelyyn kuin Tauno-pelien parhaat palat. Ei ole uusinta tuotantoa Herbalistista, 3 vuotta vanha, mutta paras pelivideo, mikä hänellä on, yli 1,1 miljoonaa katselukertaa. Se antaa meille erinomaisen näkemyksen siitä, että mikä on hyvä pelivideo. Toinen aspekti tähän pelivideoon on se, että tää on kooste. Tää video on tallennettu osana, mä oletan, että yhtä livestriimiä, ja siitä on paketoitu yksi kappale todella hyvin toimiva YouTube-video. Eli tää antaa myöskin siihen näkymään, että miten se kannattaa tehdä, että se lähtee toimimaan. Ennen kuin mä hyppään ihan just pieni hetki, ennen kuin mä hyppään tuohon videopariin, niin mä halusin kiinnittää tässä tarinakerronnassa sun huomion yhteen asiaan. Eli näillä jokaisella tarinakertoilla, mitä me ollaan katsottu, niin niillä on aina joku oma spesiaalijuttu. Herban spesiaalijuttu on musiikin käyttö. Kiinnitä huomioon, että miten tarinakerronta, tarina ja musiikki kytkeytyy tässä videossa yhteen. Eikä ruveta katsomaan. Tule kohti! Tee joku haa. Nyt seis. Ensimmäinen asia, mikä opitaan tässä, on intro. Intro jakautuu 2 osaan. Ensin on tiiseri, mistä on homma clue. Vähän, että hirveä energia, tulee isim luo ja niin poispäin. Ja sitten tuli intro, Herbalisti, Battle Royale, Tauno, itse tehty. Tosi moni pistää omaa kanavaa, omaa videoa, valtava pitki intro. Tää kesti 7 sekuntia ja se jakautuu 2. Haaste. No se haaste on saada Infinity Gauntlet. Mä haluun kerran kokeilla Thanosta. Toi kuulosti väärälle. Mä haluun kerran olla Thanos. Ensimmäinen keskiviikko-striimi. Me ollaan täällä joka keskiviikko kello 18.00 tästä eteenpäin. Striimi. Se kuoli. Se on tuolla. Leikkaus. Ah. No sinne tuli uusi. Onks se mun katolla? Alas! Arvo herrasmies, voitko... Voitko lopettaa? Toinen, mä haluaisin kiinnittää huomioon, on esimerkiksi jos vertaa minuun ja minun videon tekemiseen, niin on toi valtava energia. Hän tuo koko ajan tuolla energisyydellä ja tuo sitä kautta tunnetta tähän peliin. Eli äsken oli vähän pelkoa, pakokauhua, tämmöistä, mitä voi omalla näyttelemisellä tuoda tuohon esiin. Eli ei tarvitse olla vaan, joo, nyt mä menen sinne ja teen tänne. Voi myös näytellä, niin kuin mun mielestä Herbalisti hienosti tässä tekee. Lopeta! Lopeta! Herra Jumala! Se halus mut tosissaan alas ja sit mun tampuu joku ihan muu. Jos mä jään leijumaan vaan paikalleen, niin todennäköisesti... Toinen asia, mikä tässä on vahvuutena, että on otettu livestreamista, on se, että hänellä on tossa vieressä chatti, eli täällä on katsojia mukana, kun tää on taltioitu. Tää on interaktiivista, koska hän käy keskustelua sen chatin kanssa. Luonnollisesti se striimi ei ole ollut näin interaktiivista koko ajan, mutta sehän on tämän videon parhaat puolet, kun hän on voinut ottaa parhaat palat sieltä täältä ja rakentaa sitä tarinaa. Ongelmahan siis tässä tarinassa on, hän ei ole koskaan pelannut tämmöisellä supersankarihahmolla, kun Thanos, joka pitää ansaita tosta pelistä. Se on ongelma, jota tässä lähdetään nyt rakentamaan, ja nyt äsken tapahtui jotain, se oli ehkä introa vielä, ja nyt lähdetään rakentamaan sitä ensimmäistä ratkaisua siihen ongelmaan. Sitten mä en ole eka, joka sen saa, tai laskeutuu siihen. Hyvät aseet, mennään sinne kaikessa rauhassa, ammutaan sit Thanosta sen pyllylle. Sininen haulikko, ja sit pum! Ja sit ratkaisu. Oh, mitä sä teet täällä? Nyt loppu! Ongelma. Ota tommonen. Hyvää joulua. Ah! Ratkaistu. Mikäs se sieltä löytyy? Mitä? 2 karia. Medkitti. Tolajalo ihan hullut luutit, joka...
Hieno assosiaatio toiseen ohjelmaan, toisiin hahmoihin, omaan tapaan puhua. Huomaa myöskin, tässä on sama kuin Mr. Beastin videossa, eli tulee mini-ongelmia, joita ratkaistaan. Ne luo semmosia pieniä tarinahaaroja tänne päätarina sisään, joka pitää ihmisen katseen ja kiinnostuneena, että hetkinen, että joo, ei välttämättä tullutkaan Thanoksen hanskaa tai miksi sitä kutsutaan, mutta tämmöisiä pikkuongelmia ratkotaan tässä matkan varrella. Oikein kiva katsoa ja kuunnella. Tuli mua kohti. Sillä täytyy olla ihan sairaat kamat, koska se oli jättänyt 2 legeskaria tänne. 13 pelaajaa enää. Tolla on sniperi. Mä olen kuollut. Mä en pysty ihan sä hirveästi tätä peliä kommentoimaan, koska mä en ihan hirveästi tiedä. Tää menee hyvin. Okei, ei tää mene hyvin. Mä osuin siihen! 1 kuti riitti tuhotto. Oi, täällä oli se sniperi. Ongelma ratkaisu. Ennen kuin alue lähtee, se lähtee ihan just. Onko se kuinka kaukaa se on? Pelit on siitä herkullisia, erityisesti tämmöiset Battle Royale-pelit. Tässä on siis koko ajan pientä ongelmaa. Sä koko ajan meet ongelmasta toiseen, kunnes se peli päättyy. Sit sä oot joko hävinnyt, eli konkurssissa, tai voittanut. Mut siihen asti niin tää peli antaa tarjoilee tälle videontekijälle koko ajan ongelmia, ja sit toivottavasti ratkaisuja. On se aika kaukaa. Kyllä me joostaa kovempaa kuin alue. Se on tärkeintä, se on tärkeintä. Tää on hyvä, kun Thanos ei näe meitä kentällä. Tässä loppuvaiheessa sillä tulee, sillä on paljon vaikeampaa tavallaan niinku kartoittaa, missä me mennään. Musiikki. Paitsi sit, kun se näkee meidät. Omat tunnelma. Mene pois! Iso mies ja käy kimppuun, kun pienempiä kimppuun. Siinä oli ongelma. Oltiin todella lähellä ratkaisua. Tässä on lopputulema. Aika siirtyy seuraavaan ongelmaan ja sen ratkaisu. Mä jää alueelle. Ootko ollut Thanos? No en ole ollut Thanos vielä. Missä se oikein riehuu? Päivää. Anteeksi Thanos, mä oon tosi pahollani! Päivän paiste, poika! Paistoon! Ei vieläkään. Ongelman ratkaisu jatkuu. Ai! Miks minä? Siinä on se toinenkin äijä. Miks sä halusit mut just tappaa kaikista? Joka kerta, kun tässä pelissä lasketaan tuommoilla gliderilla alas, niin joka kerta ollaan taas aloitettu uusi peli ja uusi yritys. Vihdoin! Vihdoin! Siitä! Nyt mennään! Ongelma on ratkaistu. Nythän on Thanos. Alkaa seuraavan ongelman rakentaminen ja ratkaisu tai nautiskelu. Ehkä kliimaksi tälle videolle. Nythän on saavuttanut se. Nythän lähtee kattoo. Tai ongelma on se, että hän ei tiedä, mitä sillä tuolla supersankarilla voi tehdä. Hän rupeaa tekemään ja oppii lennosta. Katsotaas. Nyt mennään! Okei. Mitä tää tekee? Tämä musiikki. Let's go! Hetkinen. Lopeta. Perhana. Täältä tullaan suomalainen mies. Minä olen Thanos ja ei paljon kiinnosta tuommoiset maanmato-ukkelit. Täältä tullepi. Kuin pieni lapsi. Nyt leikitään, tulepa tänne! Sitten mennään katsomaan Suomen peliä. Tää on huippunäyttely. Meillä on tämmönen Thanos, joka on sarjakuvahahmo. Herbalisti ottaa Thanoksen haltuun ja ottaa siihen tämmösen Suomi-aspektin. Minä olen Tauno ja ääni näyttelee. Luo sille persoonan sille Thanokselle, joka on täysin eri kuin se muussa viihdemaailmassa on näin poispäin. Ja tää luo semmoista yhteyttä, että just tää on herbalistin tapa tehdä tää. Jatketaan taas matkaa. Ja makkarat mukkaat jono ohi noin. Mikä takia Thanoksesta tuli yhtäkkiä suomalainen? Se oikein nimi on Tauno. Tykkää jääkiekosta ja makkarasta. Makkarasta. Apua! Älä! Poistoon! Tää on ensimmäinen kerta, mä pelaan Thanoksella. Tää on yllättävän hauska. Tää on aika tönkkö hahmo oikeastaan. Sanoisin, että oikein jees. Tän pointti on selkeästi, että tää on vähän hitaampi. Täällä pitää vähän tälleen taktikoida. Tämä menee ehkä vähän arvostelun puolelle jo, että mitä kaikkea voi Thanoksella tehdä, miten Thanoksella voisi pelata, miten pelaa Thanoksella oikein. Tämmöisiä videoita tästä pystyisi kaivamaan kans. Tää on aika vaikea operoida. Moro! Mitä äijä? Päivä. Ei, miksi mä teen näin? Mut se ei se tajunnu. Älä tee näitä virheitä, kun pelaat Thanoksella. On vaan tappaa mut saman tien. Okei, se on tossa. Mä menen sen tornista läpi. Siisti torni sulla. Vitsi, tää on parasta. Tää on mahtavaa. Tää on oikeesti siisti. Kuulepa ukkeli. Eipä täällä kuule tommosta kattella. Herranjestas, oli muuten oikeesti lähellä. Mä oon aika pitkään selvin. Miettikää, mä olin ensimmäinen, joka otti Thanoksen. Siis kenelläkään mulla ei ole vielä ollut Thanosta paitsi mulla. Tällä rundilla. Tuolla on äijä. Ei ihan yllä. Täällä range ei oo ehkä kaikista paras tällä äijällä. Päivää taloon! Mitä täällä ollut ketään? Siinä! Mitä?
Mitä? Ei tajunnu. Ei, mä en tajunnu. Juokse, hyppää! Tää tuhoa mut tää ja. Ei tuhonnu. Siis mä en tajunnu, että sä oot tossa puskasi. Hienosti rakennettu jännitystä tonne, että näytetään sitä energiamäärää, että aika vähiso ja kohta loppuu tää leikki. Tätä leikkiä on odotettu niin pitkään, tätä kliimaksia. Voiko tää loppuu näin? Pärjääksä Herpa? Mitä sul menee? Oikein erinomaisesti rakennettu. Ja huomaa, että toi musiikki kulkee tuolla taustalla koko ajan ja jeesaa tätä tarinaa ja sitä fiilistä, mitä näissä klipeissä tavallaan on, mitä meillä näytetään. Ja leikkaukset on kanssa tosi nopeet, kato sitäkin. Käyn edes mielessä. Siis harmi, että tän saa niin harvoin, mut sit kun tän saa tän Thanoksen, niin tää on mahtavaa. Oikein hyvää päivää. Nimeni on Herbalisti ja tulin moikkaamaan. Eikö sä ollutkaan tauon? Okei, moikkaa. Paakso siinä! Ensimmäinen Thanos ja kymmenenneksi. Ja tapoin 6. Tosi vaikea varmasti päästä loppuun, koska sä et voi hiilaa ollenkaan. Mut siis ihan äärettömän hauskaa. Äkkiä ennen kuin joku tulee hakemaan mut. Taas vaihdettiin peliä. Eli nyt se ensimmäinen tarina pääsi maaliin. Thanos taisteltiin, että saadaan Thanos. Saatiin, väännettiin, otettiin vähän arviointia, tehtiin vähän jännitystä, hienosti rakennettiin. Nyt ollaan uuden tarinan ääressä. Katsotaan, miten se rakentuu. En vielä tiedä. Älä jaksa. Hei, nyt kuuluu läheltä. Se tulee ihan kohti! Tule tänne, tule isin luo! Tule kohti! Tuli yllätys, Thanos. Taas mennään! No täältä! Ja tässä on se striimin voima. Et en tiedä kuinka kauan, mutta sanotaan nyt vaikka, että jos hän olisi pelannut vaikka 4 tuntia tätä peliä, ja siellä oli tullut se aikaisempi Thanos, ja nyt vaan sattui tulemaan vielä toinen. Se osui siihen samaan striimiin, tai välttämättä edes sama striimi, ehkä seuraava, jos hän käyttää aina tuota samaa paitaa ja taustaa, niin näitä striimejä pystyy yhdistämään ja rakentaa yhden Thanos-videon useimmista striimeistä. En tiedä, mutta se on mahdollista. Kuulkaa, tullaan pojat, kukaan ekana alhaalla. No niin, sitten vaan talosta läpi ja homma matalaksi. Tulkaapa tänne. Shit. Nyt mä näen kyllä pakoon tää. Silti! Se tuli aivan kohalle! Let's go! Tää on ihan parasta! Kuokaa kaikki. Tää on niin. Tää ehkä kääntyy tää tarinankerronta tässä yllätys Thanoksessa käy nyt niin, että nyt se Herpa tietää mitä se tekee, mitä tuolla Thanoksella voi tehdä, kuinka pitkällä siellä voi hypätä ja kuinka paljon ranget ja näin, niin nyt tää menee siihen, että nyt hyvä pelaaja näyttää, miten Thanoksella pelataan hyvin. Katsotaas lisää. Niin kun tää on semmoinen voimafantasia tällä hetkellä, tää on ihan best. Millä tuurilla noin käy? Nyt loppu, et ammu, tai ammu vaan, koska täältä tullaan! Sä oot kuollut mies. Ai et kokka. Toi ei oo kiva tyyppi, mä en pidä siitä, me mennään pois. Tässä pitää pysäyttää. Huomaa tuota leikkaustapaa, tosi moni pelivideon tuottaja tekee, jättää sinne pelivideoon niitä tylsiä pätkiä, missä ei tapahdu mitään. Tässä huomattiin hyvin, että tämä tavallaan etenee taistelusta taisteluun, että aina kun Herpa kohtaa tuolta Thanoksella jonkun vastapuolen pelaajan, niin aina semmoinen kohta, niin, tai siihen hypätään. Ja se väliaika kylmästi leikataan pois. Sillä ei ole merkitystä tälle tarinalle, mitä tapahtuu siinä välissä, että kuinka paljon hän hyppii ja kattelee maisemia ja etsii ja jutustelee chatin kanssa siinä välissä. Action is all that matters. Ei se saavut, se saavut. Okei. Okay. Mä en tajuu. Aika moni sanoo, että tää mode on huono, mut siis vitsi toi on hauskaa. Oi että. Nyt mä haluan vaan uudestaan. Please, peli, heitä se mun päälle se hanska. Mä haluan kans. Haluan uudestaan vielä. Nyt on mahdollista saada sitä useammin, niin eiköhän ruveta tekemään töitä, että saadaan se useammin. Häädetään alueelta pois. Tää ei oo niinku, me ei yhtään niinku pitäis. Ajaa, se heittelee naatteja vielä perään. Vitsi toi kiukkunen äijä. Mulla ei minkäänlaista asetta, mitä minun pystyy puolustautumaan tuolta äijältä, joka haluaa niinku tuhoa mut. Se on tehnyt tästä ongelma, enemmän tehtävänsä. Ongelma. Thanos, tuu auttaa. Ja ratkaisui lähdetään hakemaan. Kuole. Ei! Jaha, hän onkin noin lähellä. Siinä oli tommonen pieni minitarina. Älä tuu moikkaa. Mikä sulla on plääni? Aikuinen mies riehuu täällä. Toi muuten oikeesti osaa pelata. Tässä olisi mahdollisuus ehkä viiä. Onnistuuko? Saako Thanoksen? Okei, se teki virheistä. Pystyykö pelaa yhteistyötä? Kuka sen saa? Saako kukaan? Kuisin käy? Ha!
Se saatiin. Kolmas kerta Thanos. Taas mennään. Kannatti nyt tehtiin töitä sen eteen ja saa ansaittiin. Kyllä se sieltä tuli. Nyt nautitaan voittoa. Hyödynnetään menestystä. Sieltä. Oikein hyvää päivää. Ei yllä. Meneekö voittoon saakka? Herää kysymys. Toinen, mikä tässä pelissä tekee, kun tää on tämmönen Battle Royale, eli viimeinen henki jäänyt voittaa, niin tää luo tää peli automaattisesti semmosen, että kuinka paljon Herba menestyy tässä pelissä. Voittaako se tämän koko jutun? Että se ei pelkästään, niin kuin, juu kyllä, aihe on Thanos, ja Thanoksen ansaitseminen, metsästäminen luo siihen sen ongelman ja ratkaisun, mutta toinen jatkuva iso ongelma tässä videossa on se, voittaako hän tämän Battle Royale-matsin? Onko hän viimeinen, joka jää henkiin? Tämä luonnollisesti, että Thanos auttaa häntä pääsemään siihen, mutta riittääkö se? Oh, lähellä kyllä kuolema koko ajan oikeesti. Siellä äijä, minäpä täältä tulin moikkaamaan. Minäpä hyppään tosta niinku kämpäksi. Ja tietenkin tää on ihan valtava suosittu peli. Tosi paljon jengi pelaa tätä ja haluaa nähdä, mä mitä muuttaa. Mä nautin tästä oikeesti. Mä tiedän, että siis tää on parasta. Ai, tää ei ollut hyvä. Se oli siinä. Itse Thanoksella on hauska pelaa. Ei lähelläkään voittoa. 12 kumminkin, joten ei jännitys jatkuu. Pelatkaa vielä tätä moodia, kun pystytte. Nimittäin tää ei ole hirveän kauan vissiin käytössä, mutta mä suosittelen. Tää on oikeasti hauskaa. Tää pelimuoto toi mukavaa vaihtelua Fortniteen. Jos sä pidit videosta, niin jätä tykkäystä tuolta alhaalta. Ja hei, mä vaihoin striimien paikat Twitchistä YouTubeen aina keskiviikkoisin. Eli joka keskiviikko 18.00 striimiä täällä YouTubessa. Me nähdään striimeissä ja tulevissa videoissa. Se on moro. Aivan loistavasti lopetettu video, eli tavallaan se striimi pyöri siellä taustalla, mutta se oli jo loppunut. Tehdään voiceover-nauhoitus siihen päälle, puhutaan päälle outro, että moro moro, kiva kun katoit. Ja sitten käytettiin se hyödyksi siihen, että tiedotettiin. Eli striimi siirtyy YouTubeen ja keskiviikkoisin kello 18, tervetuloa. Se on voimakeino, joka sulla jokaisella videolla on. Ja tämä oli oiva tapa käyttää sitä, kertoa uutisia, pitää ihminen viimeiseen asti kiinni, ja kun uutinen loppuu, niin nämä päätösruudut alkaa, mitkä tässä tällä hetkellä näkyy. Erinomainen video, erinomainen tapa kertoa tarinaa jännityksen kautta. Se peli antaa sille tarinalle jo valtavan tukevan pohjan, jota kannattaa hyödyntää. Tässä opittiin, miten tuosta striimistä tehdään YouTube-video ja miten ei tehdä. Erinomainen video. Ja nyt vähän nektaria pelikanavien ylläpitäjille, että mitä sitä niin kuin voisi ajatella tuota striimiä. Että kaikki se, mitä on joskus nauhoitettu videolle, tallennettu ja lähetetty, niin se kannattaa käyttää uudestaan. Kannattaa tehdä highlightseja, kannattaa tehdä tämmöisiä teemavideoita. Ja sitä kautta hyödyntää sitä olemassa olevaa. Aina ei tarvitse taltioida uutta. Se, mikä on jäänyt nauhalle, niin sitä voi käyttää saksimalla uudestaan, teemottamalla uudestaan, tekemällä vähän voiceoveria. Tai jos olet katsonut Tim the Tatman, tai joku tämmöinen äijä, hän tekee Warzoneista vastaavia videoita, niin hän tekee videolla introt ja outrot siihen, mutta sitten se loppupätkä onkin siitä niin editoitua live-striimiä. Ensi jaksossa meitä opettaa Trickshot-kanava Dude Perfect. Hypätään taas tonne rapakon toiselle puolelle. Mennään katsomaan, että miten valtavalla energialla ja uskomattomilla tempuilla saadaan miljoona yleisö kerta toisensa jälkeen, kerta videon jälkeen. Mikä siinä on se taika? Mikä siinä on se juju? Miten sä voitais parantaa meidän tarinankerrontaa heidän avulla? Kiva, kun katsoit sen. Tän videon mä laitan nää Opitaan tarinankerrontaa -mestareilta loput videot tähän yhteensoittolistaan, niin käy nyt ihmeessä katsoa siitä ja kehitä sun tekemistä toimintaa. Ja pistä tähän kommentti alle, että ketä sä haluaisit nähdä tässä sarjassa. Se on moroa!